syttyvät pikkuhiljaa. Ja näin yksi punainen, kaksi, kolme, neljä, viisi. Ja näin. Ja Leino lähti kyllä nyt sitten. Leino on siinä Annulla vieressä. Leino kakkosena. Tommi Leino, luonnoskapito-asentaja Hämeenlinnasta, BMW 38i, on hänellä suomenen.
näköjään jo tuolla hetkinen vitospisteen jälkeen. Oliko tuo vitospiste tuolla päässä? Eli vitospisteen välillä paluu tuolla alkupäässä. Olihan Venäjä pystyt ja muu kuulua. Näin kävi juhamatti Riikoselle. Mä oon sen veikannut Riikosta kyllä tuolta kärkikaksikkoon. Ja näin tässä Tommi Leino, Markku Hankula ja... Thank you.
vuorossa Markku Hannula numero 833 ja siinä Hannula tulee rutulipulle kello 13 sekuntia 13.066. Markus Vuori Veikkatien voittajana, eli Mikkola Veikkatien 2.